Hei! Tässä videossa on tarkoituksena tutustua Microsoft Office 365-palveluun. Palvelua voivat käyttää kaikki käyttäjät, jotka ovat hankkineet ohjelmistolisenssin tai joiden organisaatio on ottanut palvelupaketin käyttöönsä. Palvelu toimii niin sanottuna pilvipohjaisena palveluna, jolloin Office 365 kaikki ohjelmat ovat käytössäsi missä tahansa paikassa ja millä tahansa laitteella. Ohjelmistopakettiin kuuluu yleensä ohjelmien online-versioiden lisäksi työpöytäversiot, jotka voit asentaa omalle tietokoneellesi. Aloitetaan tutustuminen ohjelmiin kirjautumalla sisälle palveluun. Kirjaudu sisälle luomillasi käyttäjätunnuksilla tai organisaatioltasi saaduilla tunnuksilla. Minulla on tässä käytössäni lainatunnukset, joilla teen tämän videon. Koska olemme aikaisemmin käyttänyt tätä palvelua, niin kirjautumisen jälkeen tullaan tähän Outlook-sähköpostiohjelmaan. Saapuneet kansio on näkymiltään kolmeosainen. Täällä vasemmassa laidassa näkyvät kaikki kansiot. Näitä kansioita voi lisätä näistä pluspainikkeista. Siitä vähän oikealle näkyy saapuneet kansion esikatseluikkuna, jossa näkyy saapuneet viestit tällä tavalla lyhyesti. Tästä on helppo pikaisesti katsoa saapuneet viestit. Tässä näkymässä viestin vieressä on pieniä kuvakkeita, joita on kätevä käyttää esimerkiksi jos huomaat saaneesi roskapostia. Voit sen poistaa tästä kätevästi poista painikkeella ilman viestin avaamista. Kun napautamme kerran viestiä, viesti avautuu tähän oikealle isoon näkymään. Samalla ikkunan ylälaitaan ilmestyy painikkeita. Tässä ovat nämä toiminnot kätevästi ja nopeasti käytettävissä. Tästä voimme kirjoittaa uuden viestin, poistaa viestin, arkistoida viestin, merkitä viestin roskapostiksi, jolloin se siirtyy roskapostikansioon. Tästä voimme myös siirtää tiedostoja kansiosta toiseen. Uusi sähköposti luodaan tästä uusi painikkeesta, jolloin avautuu uusi viesti-ikkuna. Tänne vastaanottajakenttään voidaan kirjoittaa vastaanottajan sähköpostiosoite. Kun painamme kursorin tähän vastaanottajakenttään, avautuu ikkuna, joissa ehdotetaan yhteyshenkilöitä, joille olet aikaisemmin sähköpostia lähettänyt. Tähän alimmaiseen kenttään lisätään sähköpostin aihe ja itse sisältöteksti tähän laatikkoon. Laatikon alalaidassa on erilaisia toimintoja tekstin muokkaukseen sekä linkkeihin ja kuvien lisäämiseen. Kun olet viestin kirjoittanut ja saanut valmiiksi, voit lähettää sen tästä Lähetä-painikkeesta. Nyt kun en ole tässä mitään viestiä lähettämässä, niin hylkään tämän uuden viestin hylkää-painikkeella. Oikealta ylhäältä löytyy tällainen rataskuvake, jota painamalla avautuu sähköpostin asetukset. Täältä voidaan luoda poissaoloviesti tällaisella automaattisella vastauksella. Näyttöasetukset taas kertovat, kuinka saapuneet kansio järjestellään. Kohta teema muokkaa oletusteemaa toisenlaiseksi, joka koskee lähinnä sähköpostin ulkoasua. Täällä ylhäällä rataspainikkeen vieressä on myös tällainen kellonkuva, johon tulee ilmoituksia. Nämä ilmoitukset voivat kertoa kalenterimerkinnöistä tai saapuneista sähköposteista.
Tässä oli pääpiirteittäin Outlook-sähköpostin tärkeimmät toiminnot. Uloskirjautuminen tapahtuu profiilikuvaketta painamalla ja valitsemalla kirjaudu ulos.